Hello, hello. Tervetuloa kuuntelemaan podcastia. Mun nimi on Sinnu, tuottajana Henrik Savola. Ja tänään mä oon saanut keskusteluvieraakseni Erika Åbergin. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot taloussosiologian tohtori ja ulkonäkötutkija Turun yliopistossa. Onko meidän hyvä tietää jotain muuta? Tänään puhutaan ulkonäöstä pääomana ja sen merkityksestä meille yhteiskunnassa. Onko meidän hyvä tietää jotain muuta susta näin etukäteen? No, en mä nyt keksi mitään, mitä pitäisi tietää. Niin. Ehkä te kuulette sitten jossain vaiheessa jotain muuta. Niin. Tässä varmasti tulee esiin nämä sun tutkimusaiheet. Mä haluan aloittaa tämän, mennään kohta niihin, mitä kaikkea sä oot tutkinut ja ehkä tuut tutkimaan ja näin. Mutta mä haluan ensin kysyä siitä, että miltä sun mielestä kunnollinen ihminen näyttää? No, se miten niinku yleensä ajatellaan, mä en ehkä nyt tässä reflektoi sitä, että miltä mun mielestä kunnollinen ihminen näyttää, mutta että se mitä ajatellaan, että miltä kunnollinen ihminen näyttää, on sellainen niin kuin ihminen, joka pitää huolta itsestään ja niin kuin jollain tavalla vastaa sellaiseen niin kuin uusliberaalin yhteiskunnan vaatimuksiin ja haasteisiin sillä tavalla, niin kuin, että se tavallaan tulee häneltä luonnostaan. Että hän on ihminen, joka on niin kuin sisäistänyt sen yhteiskunnan arvot ja ihanteet ja tavoitteet ja sitten ehkä niin kuin käyttäytyy ja ehostaa ja on ja työskentelee niin kuin tavallaan sen eteen, että hän vastaa niihin odotuksiin. On varmaankin niin kuin hoikka, silleen siististi meikattu, hyvin niin kuin plainisti, mutta sillä tavalla niin kuin kuitenkin tilanteeseen sopivasti pukeutunut ja käyttäytyy silleen niin kuin huomiota herättämättömästi ja sillä tavalla. Mun mielestä toi oli vielä yksi kiinnostava just yksityiskohta toi, että tekee töitä sen eteen. Mm. Mitä sä tarkoitat sillä? No ehkä sillä tavalla se töitä tekeminen, se voisi olla vaikka just joku tietyt harrastukset, jotka jollain tavalla niin kuin muokkaa siis sekä keho että mieltä just semmoiseksi, että pystyy tavallaan niin kuin melko vaivattomasti vastaamaan niihin tavallaan niihin odotuksiin. Että jollain tavalla, niin kuin, ja sitten kyllähän se myöskin, niin kuin, että voidaan ajatella, että se tavallaan semmoiset niin kuin harrastukset, jotka vaikka jotenkin piirtyy kehoon, tai jotkut kiinnostuksen kohteet, jotka piirtyy kehoon, niin on jotenkin sellaisia, joista voi jotenkin olla ehkä alitajuisesti tai jopa niin kuin tahallisesti hyötyä työelämässä tai jossain niin kuin muussa elämässä, jossa sitten pyrkii jotenkin niin kuin, itsensä esiin tuomaan. Mm, niinpä. Mulla tulee myös mieleen, mä luin hetki sitten tuon Anna Kontulan Pikkuporvarit, mä en tiedä onko se sulle tuttu, mutta siinä oli myös kaikkea tällaista, niin kuin, jotenkin tuotiin esiin sitä, mikä voitaisiin ulkonäössäkin olla merkityksellistä, että kunnollinen ihminen jotenkin ei ole myöskään jotenkin epäilyttävä tai poikkeava tai jotenkin sellainen, ehkä se liittyy just tuohon huomioon herättämiseen, että ei tietyllä tavalla herätetä kuitenkaan liikaa sitä huomioon. Joo. Joo, ja jollain tavalla niin kun ehkä sulaudutaan siihen, että missä kulloinkin niin kun on. Et sulaudutaan niihin ihanteisiin, mitä niin kun sitten tavallaan vaikka just työpaikalla tai jossain niin kun muualla, mitä sitten niin kun tekeekään, niin sitten, että mitä siellä on. Niin et sulautuu siihen. Ja sitten, että se ei tietenkään se, niin kun se tavallaan se laaja yhteiskunta kuitenkin sit, niin kun arvostaa vaikka semmoista niin kun keskiluokkaista ulkonäköä, että senhän näkee vaikka just jossain työpaikka-ilmoituksissa, jos niissä on kuvia tai jossain niin kun, mitä ylipäätään vaikka jossain asiantuntijat on jossain niin kuin puhumassa tutkimuksestaan tai jotain niin kuin tämän tyylistä, niin et ei saa herättää liikaa huomiota, eikä saa silleen niin kuin kiinnittää liikaa huomiota itseensä, että se ärsyttää, että jos kiinnittää huomiota itseensä, vaan et ei niin kuin tavallaan nähdä edustavan sitä instituutiota, jota edustaa. Joo. Et se ei ole niin kuin tavallaan, että sekin nähdään ehkä jollain tavalla niin kuin syntiseksi, että jos niin kuin kulkee sillä tavalla, niin kun, tavallaan jotenkin puhuu liikaa itsestään tai vie liikaa huomiota itseensä eikä siihen tavallaan siihen niin kun edustettavaan asiaan. Paitsi sitten taas silloin tietenkin, että jos on sellaisessa asiantuntija-ammatissa, jossa se oma itse on tavallaan niin kun vähän se niin kun oman yrityksen käyntikortti. Mm. Ja sitten silloinkinhan päästään sit siihen, että oikeastaan vaan niin kun tietyillä ihmisillä on tavallaan mahdollisuus tai varaa tai oikeus jollain tavalla niin kuin kiinnittää huomiota siihen niin kuin omaan tavallaan siihen henkilöbrändiin, että esimerkiksi jossain asiakaspalvelualoilla niin et harvoin siellä niin kuin ne
se henkilökunta jollain tavalla saa edustaa itsensä, vaan ne edustaa vaikka sitä, niin kuin sitä yritystä ja pukeutuu sen yrityksen niin kuin vaikka vaatteisiin tai ainakin yrityksen arvojen mukaisesti tai käyttäytyy jollain tavalla silleen, että se edistää tavallaan sitä, niin kuin sitä liiketaloudellista niin kuin voittoa tai näin. Niinpä. Tulee mieleen myös tuosta, että kun se eri tilanteissa tarkoittaa sit eri asioita, että aina kussakin tilanteessa niin kuin sopeutuu siihen ympäristön niin kuin tapaan ja vaatimuksiin pukeutua tietyllä tavalla ja näyttää tietyltä, niin herää sellainen kysymys, että kumpi itse asiassa on helpompaa ja kumpi on vaikeampaa, se ainainen työskentely ja sopeutuminen, se niin kuin työn tekeminen siihen, että sä aina näytät siltä, miltä niin kuin odotetaan ja kuuluu ja vähän niin kuin näin, vai se, että sä ikään kuin irtaannut siitä ja et pukeudukaan samalla tavalla, koska onhan sekin, niin kuin, sekin tulee mieleen, että sekin vaatii jotenkin hommia, että on joskus ehkä jopa niin kuin helpompaa vaan, onko se helppo niin kuin pukeutua silleen niin kuin kaikki odottaa versus se, että sä ikään kuin rikot sitä, niin eikö sekin ole aika niin kuin työskentelyä monesti? No on, joo, ja siis sekinhän on monesti voidaan ajatella kuitenkin siis niin, että me ollaan tutkittu vaikka niin kuin sitä meidän kirjaa varten, niin me tutkittiin niin kuin useiden eri ammattien edustajia ja sitten niiden käsityksiä siitä, että miten vaikka niiden alalla niin kuin yleensä pukeudutaan tai miltä näyttää niin kuin sen alan edustaja. Ja sitten, että meillä oli hirveästi erilaisia ammatteja siinä, mitä me haastateltiin, ja sitten, että aika monella oli sellainen niin kuin ajatus, että no, et enhän minä nyt ole mikään malli, että en mä tee ulkonäölläni töitä, eikä sillä ole mitään väliä, että kunhan on kaksi kättä, millä tekee töitä ja niin kuin suumilla puhuu. Mutta sitten siinä tavallaan, kun heitä niin kuin haastattelin, niin sitten itse asiassa kävikin niin kuin ilmi, että melkein jokaisessa työssä on joku ulkonäkö, mihin niin kuin oletetaan, tai niin kuin, että miltä tavallaan niin kuin ajatellaan, että näyttää. Vaikka ei olisi mitään niin kuin ammatti, semmoista niin kuin uniformua tai mitään semmoista niin kuin työvaatetta, jota puetaan päälle. Ja sitten taas niissä niin kuin töissä, missä sitten sai laittaa semmoisen niin kuin NS-työvaatteen päälle, niin sitten monet koki sen myöskin tavallaan helpottavana, että ei tarvi esittää itseensä, vaan että voi vetää jonkun semmoisen tavallaan työroolin päälle. Ja sitten, että toisaalta sen voi ajatella myöskin niin, niin että on vaikeampi olla tavallaan oma itsensä kaikkialla, kun sitten taas vaihdella sitä roolia. Kun sitten joka tapauksessahan me ollaan niin kuin tavallaan useissa rooleissa niin kuin päivän aikana. Mm. Et vaikka just se, että semmoinen niin kuin tiukka asiantuntijarooli vs. sitten joku niin kuin haen lapsia päiväkodista rooli, niin nehän on hyvin niin kuin, tavallaan niistä niin kuin vaaditaan erilaisia niin kuin tavallaan taitoja ja tapoja. Ja sitten se sama kuori kuitenkin sitten säilyy, eli että sä käy vaihtamassa välissä vaatteita, kun sä haet niin kuin lapsia. Ja sitten ne saattaa niin kuin jollain tavalla joko niiden vastaanottavien henkilöiden mielestä olla jotenkin ristiriidassa sen ulkonäön kanssa, tai sitten niin kuin omasta mielestään. Niin kuin, että se saattaa itselle olla niin kuin ristiriitasta, että mä en niin kuin koe olevani tällainen ihminen, jota mut laitetaan esittämään, jos ei siinä ole niitä vaatteita välissä, jotka tavallaan viestii sille niin kuin toiselle henkilölle sitä, että hän on nyt tässä asiakaspalvelijana, hän ei ole tässä niin kuin äitinä, tyttärenä, vaimona tai minä muunakaan. Et silloin se tavallaan sen asiakkaankin on helpompi tulkita sitä, tavallaan sitä ihmistä siinä, että no hän on nyt tässä töissä, että mun ei nyt tarvitse häneltä kysellä sen kummempia, vaan että meille riittää tällainen niin kuin kanssakäyminen. Ja se skripti on niin kuin tavallaan hyvin selvä molemmille. Niinpä, kyllä. Tuosta roolista tulee mieleen klassinen omasta työstäni niin psykologina, niin klassinen joku villaneula ja kaikki, mitä ihmiset laittaa sinne töihin myös, ja niillä on se tietty siinä, missä se jotenkin mun mielestä edustaa vaan ei sitä, mitä sä haluat edustaa toiselle, vaan se on nimenomaan sitä omaa roolityöskentelyä helpottamaan. Tarkoitettu myös se niin kuin villaneula, minkä sä vaikka vedät siellä töissä päälle ja sitten pois, kun sä lähet. Joo, ja siis sehän myöskin tavallaan, niin kun, se on myöskin vähän sille niin kun vastapelurille niin kun lupaus sellaisesta, että muuhun voi luottaa, että mä oon niin kun tavallaan, niin kun, mä osaan tämän ammattini tai että mä osaan tämän hetken, että mä voin viedä sut läpi tämän tilanteen nyt, koska mä olen pukeutunut nyt tällä tavalla, että sä voit luottaa siihen, että mä olen nyt tässä hetkessä niin kun kuuntelemassa sua ja antamassa sulle jotain ehkä elämänneuvoja, kun sit taas, että jos se on hirveän niin kun tavallaan, että jos se ammatti minä ja se ammattipukeutuminen olisi siinä jotenkin niinku ristiriidassa niiden odotusten kanssa, niin ehkä sen asiakkaan olisi vaikea tavallaan myöskään niinku asettua siihen omaan rooliinsa. Että siinä käydään just jotenkin semmoista niinku tosi kiinnostavaa niinku vuorovaikutusta sen ulkonäön kanssa sekä asiakkaan että sitten sen niinku työntekijän välillä. Niinpä.
Ja mä oon huomannut ton omassa työssä vaikka silleen, että joskus asiakkaat, kun ne tulee sisään, jos mulla on jotain vähän niin kuin poikkeavaa, vaikka kun lappuhaalarit päällä, mä oon siis työterveydessä vielä töissä, että siellä on niin työikäisiä, monesti asiantuntijoita tälle, niin sitten oikeasti ihmiset saattaa katsoa päästä varpaisin näin. Mm-hmm. Se on tosi mielenkiintoinen niin kuin ensitilanne siinä. Ei ne sitten katso sitä tokikaan enää niin kuin loppukäynnillä tai seuraavilla, mutta tosiaan siinä tapahtuu jotain todella niin kuin nopeeta, jopa niin kuin primitiivisen tuntusta, mitä joo, siinä alussa. Joo, ja sehän siinä just onkin tavallaan, että jos se ensivaikutelma saattaa kuitenkin niin kuin ehkä viedä niin kuin harhaan, ja sitten, että jotenkin se, kun sitä sitten käydään tavallaan sitä, niin kuin sitä tilannetta, siinä niin kuin molemmat mukautuu siihen, niin siinä varmasti se, niin kuin se ensivaikutelma jollain tavalla sit saattaa vaikka niin kuin kadota, mutta saattaa myöskin vahvistua. Et jos sä olisit jotenkin niin kuin epäammattimaisen oloinen, niin sitten ne lappuhallarit saattaisi olla niin kuin tavallaan se markkeri, joka on silleen, että no mä en tiesi jo suoraan, kun mä kävelin sisälle, niin että eihän hän niin kuin osaa tätä, koska hän on pukeutunut tälleen niin kuin lapsellisesti ehkä, tai jotenkin liian nuorekkaasti, tai jotenkin liian niin kuin epäformaalisti, tai jotenkin sillä tavalla. Jep, niinpä. Niinpä. Minkälainen tämä on, just te kirjoitat siinä ulkonäköyhteiskuntakirjassakin paljon tästä pääomasta, että ulkonäkö on pääomaa työ, ainakin työmarkkinoilla painottuneesti se on, mutta minkälainen pääoma ulkonäkö on? Ja sitten myös, jos sitä vähän niin kuin vertaa johonkin muuhun pääomaan, osaamiseen, en mä tiedä, statuksen varallisuuteen, jotain tällaista. Niin, no siis siinä kirjassa ja sitten muutenkin tuossa ulkonäkötutkimuksessa niin kun puhutaan, että se ulkonäkö on tavallaan niin kun semmoinen statuskarakteri, jolla sitten jotenkin pystytään niin kun tavallaan, että et se ulkonäkö on sellainen, joka niin kun näkyy ulospäin, mutta et joka on kyllä myöskin silleen niin kun semmoisia NS-kimppukasautuneita resursseja, jotka sitten tavallaan, että ne kaikki pääomat niin kun yhdessä jotenkin niin kun näkyy siinä, että miten sä käyttäydyt, miten sä oot, miten sä pukeudut. Ja sitten siitähän niin kun tavallaan ehkä just se, että kun se muodostuu niin kuin tavallaan, sehän ei, niin kuin yksin ihminen ei pysty sitä omaa tavallaan niin kuin sitä pääomallisuuttaan jotenkin niin kuin määrittämään, vaikka kun se tapahtuu aina niin kuin joka tilanteessa erikseen, niin sitten sehän se, että jos sä ymmärrät sen, että mitä kussakin tilanteessa sulta niin kuin vaaditaan, tai mikä olisi hyvä tapa vaikka just ehostaa tai leikata hiukset tai niin kuin olla ja käyttäytyä tai mistä puhua ylipäätään, niin sehän on tavallaan just sitä, että missä se sen pääomallisuus niin kuin myöskin näkyy. Et ei vaan siinä, että miten sä niin kuin ehostaudut, mutta että sä osaat tavallaan niin kuin adaptoitua tilanteeseen kuin tilanteeseen, niin sitten siinähän näkyy niin kuin myöskin ne muut pääomalajit, eli se, ne niin kuin taloudellinen, kulttuurinen, sosiaalinen ja kaikki muut. Mm-hmm. Ja sitten että jos sä olet ihminen, joka niin kuin jollain tavalla pystyy olemaan silleen, että muiden on helppo olla sun kanssa, että sä et jotenkin niin kuin jatkuvasti ärsytä muita jollain niin kuin omalla olemisellasi, niin kuin oli se sitten mitä tahansa. Niin silloin se on ehkä niin kuin helpompaa, vaikka luovia just työelämässä, mutta myöskin niin kuin koulussa, niin kuin ystävyydessä ja niin kuin oikeastaan mistä tahansa. Mm. Joo. Miten tärkeänä pääomana sä näet, että ulkonäkö on sitten työnantajille, työntekijöiden ulkonäkö? No siis sehän nyt on niinku ihan, että myös niinku niissä meidän haastatteluissa kävi ilmi, että työnantajat ajattelee, että vaikka semmoinen niinku vastaanottovirkailija, että sehän on niinku yrityksen käyntikortti, eikä tavallaan, että jostain niinku omasta työelämästäkin muistan monesti sen, että tavallaan tuommoista niinku sanotaan asiakaspalveluhenkilöille, että te olette meidän yrityksen käyntikortti, että käyttäytykää sen mukaisesti, ja että jos me pyritään myymään niinku Rolls-Roycea, niin täällä ei voi olla niinku Volvo-mekaanikon näköinen, että tavallaan se on myöskin niin kuin hyvin tavallaan niin kuin eksplisiittistä se, että miten halutaan, niin kuin, että tavallaan että halutaan sen työntekijän edustavan niitä yrityksen arvoja ja käyttäytyvän ja pukeutuvan sen mukaisesti. Mutta sitten samaan aikaan että saattaa olla niin kuin työnantajia, jotka sit ei myöskään anna vaikka niin kuin työvaatteita tai ei jotenkin määrittele sitä työvaatteita niin kuin sitä, että miten oletetaan pukeutuvan. Mutta sitten samaan aikaan on hirveän tarkat odotukset siitä, että miten odotetaan pukeutuvan. Mutta sitten myöskään niin kun ei kerrota sitä tarkalleen sitä, että mikä se sitten olisi se ulkonäkö. Ja sitten saatetaan niin kun jollain tavalla vaikka kommentoida, niin että jossain keskusteluissa niin kun, et on vaikka kerrottu just jotenkin silleen, että on lähetetty kesken työpäivän kotiin vaihtamaan vaatteita tai pesemään tukkaa tai jotain muuta, että ei ole niin kun asiakaspalvelullisen näköinen. Niin, että kyllähän se usein on myöskin niin, että se tavallaan, ja sekin on niin kuin
kyllä enemmänkin sukupuolittunut asia, että asiakaspalvelutyöt usein on niin kuin nais mitä se on? Naisvaltaisia. Niin, naisvaltaisia, niin. Niin, että että siinä usein ajatellaan, että tavallaan että sen nimenomaan nainen, että hänen täytyy hirveästi niin kuin tehdä semmoista tavallaan niin kuin sekä tunnetyötä, mutta myöskin ulkonäkötyötä sen työnantajan eteen, joka sitten harvemmin kuitenkaan niin kuin hänen itsensä missään niin kuin palkkapussissa näkyy, vaan että se sillä tavallaan kerrytetään sitä yrityksen liikevaihtoa. Nimenomaan. Eli tästä päästään siihen, että nainen ei sitten hyödy siitä kuitenkaan itse loppuviimein siitä ulkonäöstä, mutta joutuu tekemään sen työn. Niin. Tai niin. Eikä välttämättä, niin kuin, siis tavallaan sehän on myöskin siis se, että usein ajatellaan, että no saahan hän palkkaa siitä, että kyllähän, niin kuin, kyllähän siitä hyötyy, kun hän saa palkkaa. Mutta eihän sellaista vastaamaa vaatimusta esimerkiksi, jos katsoo jotain, vaikka jotain liittymämyyjiä, jotain semmoisia niin nuoria miehiä, niin eihän heillä ole, niin kuin, tavallaan hehän saa jollain, niin kuin, tai ainakin mitä nyt itse olen heitä katsellut, niin että se on kiinnostavaa, että miten he saa käyttää niin kuin, tavallaan kaikkia mahdollisia niin kuin, tavallaan keinoja siinä, kun he myy, kun sitten taas jollain tavalla, niin kuin, ja sitten, että he on myöskin niin kuin usein tavallaan itsensä näköisiä, että semmoiset, jotka niin kuin seisoo tuolla jossain kadun kulmassa, niin sitten he voi jotenkin niin kuin paljon vapaammin myöskin niin kuin tavallaan käyttää kaikkea siinä ulkonäössään hyväksi, tai kaikkea niin kuin pukeutumista, puhetta, semmoista, niin kuin, ja se on tavallaan sellaista, niin kuin, että jotenkin, että ehkä, että mitä roisimpi, niin sen parempi, tai jotenkin, en roisin, mutta että semmoinen niin kuin, tavallaan, mitä semmoinen niin kuin, poikamaisempi, kun sitten taas semmoinen ehkä semmoinen niin kuin, tietty tyttömäinen ulkonäkö ei ehkä niin kuin, tuolla jossain yritys niin kuin, maailmassa olisi ehkä sitten kuitenkaan mitenkään niin, kuin, niin haluttua. Niinpä. Ja sitten kuitenkin tavallaan siihen ulkonäköön pitää panostaa, mutta itsellä tulee ainakin mieleen se, että siihen on myös sitten tarkat jotenkin säännöt, että missä vaiheessa on liikaa. Että missä vaiheessa on niin kuin, vaikkapa siellä yritysmaailmassa, että missä vaiheessa joku nainen panostaa liikaa, että sekin on niin kuin jotenkin epäammattimaista. Joo, ja siis kyllähän se on myöskin niin kuin sillä tavalla, että tavallaan että se just se, semmoinen niin kuin se liiallisuus, niin usein tulkitaan sitten silleen, että ei keskity siihen työhönsä tai että ei panosta oikeisiin asioihin, että eikö hän nyt voisi niin kuin näiden joidenkin kynsihoitojensa sijaan niin panostaa sitten johonkin muuhun niin kuin jotain, hankkia asiakkaita mitä teemme. Mutta et jotenkin et se ajatellaan, että se usein on niin kuin tavallaan pois jostain järkevämmästä tai jostain niin kuin paremmasta tai jostain niin kuin oletetusta. Ja sitten, että jotenkin se tavallaan se tuntuu myöskin siltä, että usein se naisten ulkonäkö on niin kuin tavallaan enemmän tai hyvin pitkälti muiden ihmisten asia kuin niiden naisten itsensä. Ja sitten että nimenomaan, että jos puhutaan niin kuin nuorista naisista, että heidän niin kuin ulkonäköä kyllä niin kuin jatkuvasti jotenkin niin kuin kommentoidaan, ja sitten että siihen pyritään niin kuin vaikuttamaan, ja jollain tavalla se on niin kuin tavallaan kaikkien muiden asia, jotenkin niin kuin pyrkii jollain tavalla sanomaan, että miten pitäisi olla ja miten ei saa olla. Ja mikä olisi järkevämpää ja mikä olisi niin kuin epäjärkevämpää. Ja että sehän tapahtuu niin kuin tavallaan siis kadulla, työpaikalla, jossain sosiaalisessa mediassa, ihan mistä tahansa. Niin on. Tuo on tosi kiinnostavaa. Yksi, mikä siihen liittyy varmasti tuo pukeutuminen paljon, mutta myös sitten tämä meikkaaminen on aika oleellinen, mitä musta tuntuu, että koko ajan kommentoidaan. Ja varmaan itsekin tekee sellaista niin kuin sisäistä kommentointia, että onko jollain niin kuin liikaa meikkiä, onko niin kuin liian vähän ja onko vai että miten niin kuin, jotenkin tuo meikkaaminen, se on jotenkin niin vaikea juttu, kun ihmiset, niin kuin, tai kun se on niin sukupuolittunut asia, kuin olla ja voi jotenkin, ja jotenkin millä säädellään, tai miten sä seuraat sitä meikkauskeskustelua, miten sillä jotenkin säädellään sitä naisen olemista? Niin siis, mä en niin kuin hirveästi siis en seuraa meikkauskeskusteluita, enkä oikeastaan niin kuin sillä tavalla tiedä niin kuin meikkaamisesta juuri siis sen enempää. Mä yllättävän paljon kuitenkin, kun mä käytän sosiaalista mediaa ja tutkin sosiaalista mediaa, niin sitten mä yllättävän paljon niin kuin siihen nähden, niin miten vähän mua niin kuin itseni meikkaaminen kiinnostaa, niin sitten mä katson tosi paljon niin kuin meikkitutoriaaleja ja sitten niin kuin katson, millaisia meikkejä on. Ja niin kuin, musta se on tosi kiinnostavaa. Niin kuin meikkaaminen ylipäätään, mutta että mä en ole sitä niin kuin tutkinut. Mutta että kyllä mä niin kuin sitä mietin, että kyllähän se niin kuin ajankäytöllisesti on ihan niin kuin, tavallaan, että jos miettii, että jos naisten oletetaan meikkaavan, ja että jos naiset meikkaa ja naiset niin kuin pitää meikkaamisesta, niin sitten että onhan se niin kuin tavallaan
aikaa. Siinä meidän kirjassa sanotaan, että se on aika, jonka voisi käyttää toisin, mutta et ehkä, ja sitten, et ehkä niinku tavallaan just se, että et siinä on niinku tavallaan määritelty se aika, että kuinka paljon nainen keskimäärin käyttää niinku elämästään minuutteja ja niinku tunteja ja vuosia siihen meikkaamiseen tai niinku ylipäätään ehostamiseen tai, tai niinku peilin edessä. Niin et ehkä se on sitten tavallaan kuitenkin niinku niin, että et se on aikaa, jota sitten taas miehet ehkä käyttää johonkin muuhun, tai miesoletetut henkilöt, jotka ei meikkaa, tai ne ihmiset, jotka ei meikkaa, niin että ne käyttää johonkin muuhun. Mutta että sitten tavallaan se, että onko se niin, kun, että onko se niin epäjärkevää, tai että onko siinäkin sitten tavallaan semmoinen oletus, että se on jotain aikaa, joka tulisi käyttää järkevämmin. Mm. Että onhan sekin tavallaan sellainen, niin kun, että niin kun mikä tahansa hetki, minkä sä käytät tavallaan niin kuin itsees ja niin kuin keskityt siihen, että sä teet jotain itsellesi mieluisaa, niin onhan se aina kuitenkin niin kuin jollain tavalla. Että jos sitä tekee silleen, että tavallaan itse nauttii siitä ja pitää siitä ja haluaa tehdä sitä, niin et eihän se silloin tavallaan ole pois mistään järkevämmästä, jos se on jotain, jota niin kuin itse haluaa tehdä. Mutta onhan se sitten myöskin niin kuin tavallaan sellaista sukupuolittunutta oletusta siitä, että mitä sun ajatellaan haluavan tehdä. Että kyllähän siinä on taas herää kysymys sit siitä, että onko meillä niinku loppujen lopuksi hirveästi niinku vapaa valinta siinä, että mitä me halutaan edes tehdä. Että kun kaikki päätyy kuitenkin tekemään niinku loppujen lopuksi niinku samoja asioita. Ja kaikki päätyy tekemään melko samalla tavalla sitä samaa asiaa. Että harva kuitenkaan mitkään niinku semmoiset tosi crazy fantasiameikit päällä niinku saa usein niinku olla. Joka mm-hmm. sitten taas luulisi olevan sit semmoinen, että et se varmaan onkin jotenkin tosi ihanaa tehdä jotkut niinku todella ihanat ja rajut meikit, jotkut euforiameikit niin, itsellensä. Yeah. Niin, mutta niitähän harvoin pääsee niinku sit missään. Ja sitten toisaalta, että onhan se niinku, tavallaan sen, että jos sä töihin joudut meikkaamaan, niin sehän on niinku semmoista työajan ulkopuolista aikaa. Että eihän siitä kukaan sulle maksa sitten, että sä teet sen jonkun hillityn lentoemäntä meikin ja banaaninutturan. Niin. Nimenomaan. Ja sitten kun tästä päästään myös siihen, että naisethan sanoo, että tai että mä tykkään siitä, tai niin kuin, että mä niin kuin nautin siitä, että mulla tulee itsellä vaan hyvä fiilis. Sekin on vähän sellainen niin kuin defensiivinen, että ei mun mielestä tarvi puolustautua, että kyllä mä niin kuin meikkaan sen takia, että mulla tulee hyvä fiilis, näin, mutta jotenkin silleen, että tulee sellainen jotenkin itsevarmempi olo hieman, niin sitten se, niin kuin, joo. Se on oikeutus, mutta tavallaan eihän se kerro siitä, että kyllä kaikilla on syy, että miksi meillä tulee itsevarmempi fiilis jostain. Kaikki syyt on yleensä aina sosiaalisia sen takia, että itsevarmuus sosiaalisissa tilanteissa, sitähän se on. Että mikä lisää sitä itsevarmuutta meidän niin kuin, suhteissa. Että toi on tosi mielenkiintoinen kysymys, että missä määrin se on omaa valintaa ja missä määrin ei. Niin mun mielestä olisi vähän naivia ehkä väittää, tai tulee mieleen niin kuin puolin tai toisin. Mm. Mun mielestä olisi vähän niin kuin epärehellistä väittää, että asiat olisi omaa valintaa jotenkin täysin. Että onhan meillä silleen, että meillä on joko hame, meillä on joko mekko, meillä on housut tai meillä on paita. Nämä on ne vaihtoehdot, mitä meillä on. Kuinka monella on jotain muuta? Jotain niin kuin, tiedätkö, niin kuin niqab, hijab, siis niin kuin miesten niin kuin pitkiä mekkoja tai niin kuin mitä tahansa, niin aika harvalla. Miksi kukaan ei keksisi, ja just toi, tai miksi kukaan ei laittaisi euforiameikkiä, miksi niin harva laittaa euforiameikit joka päivä, vaikka kaikki niitä ihastelee silleen. Niin mutta sitten toisaalta ei voi yksilöitäkään jotenkin silleen ottaa pois sitä kokemusta, ehkä mun mielestä, että kokee, että tämä on mun tyyli ja mä haluan tehdä näin. Ja... Niin ja voihan siinä vaikka ajatella just silleen, että kyllähän mäkin vaikka niinku pidän lapsen, niinku lastenhoidosta, koska mulla on lapsia, tai niinku mä pidän lapsista, mutta ei se silti tarkoita sitä, että mä niinku kaikkina aikoina joka hetki haluaisin vain ja ainoastaan hoitaa lapsia. Ja mä pidän myös muista asioista. Tai jotenkin, että voihan sen jollain tavalla niinku ajatella sit silleen, että asiat on jotenkin niinku, tavallaan, jotenkin ajatellaan luontaisemmin. Et mun ajatellaan myöskin sukupuoleni ja niinku tavallaan sen äitiyteni kautta nauttivan ihan hirveästi lastenhoidosta. Mutta se ei siltikään poista sitä, etteikö mä myös nauttisi muista asioista, ja etteikö se lastenhoito vaikka olisi pois monista muista asioista, joita mä voisin sitten tehdä, jos mulla ei vaikka olisi lapsia. Ja sama juttu se, että mä taas voin sanoa niin kuin itseni kautta, koska tavallaan itse on hyvä käyttää esimerkkinä, koska silloin mä en päädy loukkaamaan ketään muuta kuin itseeni, mutta että mä en ole koskaan meikannut, mutta että
et se ei siltikään tarkoita sitä, että mä niinku rakastais vaikka pukeutumista ja vaikka mä käyttäis niinku jotain omia niinku lippiksiä ja hattuja ja karvahattuja niinku siihen, että mä tavallaan puen itsestäni sellaisen, että jossa mulla on niinku itsevarma olo ja että mä haluan niinku näyttää siltä, miltä mä näytän, jotta mulla olisi sellainen olo, että mä oon niinku itse määritellyt sen, että tältä mä haluan näyttää ja tälleen mä haluan niinku näkyä vaikka sulle ja että ne ei niinku. Että se tavallaan olisi myöskin naivi ajatus ajatella, että se meikkaaminen olisi nyt just se, niin kuin se tavallaan se kauhein asia, mitä ihminen voi itsenänsä tehdä, ja se asia, joka pitäisi niin kuin poistaa. Mm. Ja niin kuin se, ehkä se, niin kuin se muiden määrittelemä meikkausvaatimus voisi olla sellainen, että no sitä voi niin kuin ehkä harkita, että onko työnantajalla oikeutta vaatia, että meikataan jollain tietyllä tavalla, jos ei sitten jollain tietyllä tavalla voi meikata. Mutta et sitten taas, niin, minut katkesi ehkä joku ajatus. Niin, mutta joo, ehkä siis just se, että tavallaan että ottaa edes huomioon sen, että ihmisillä niin kuin tavallaan just ikään, sukupuoleen, niin kuin, muihin tämmöisiin intersektioihin, niin kuin, niiden kautta ajateltuna, että ihmisillä on erilaiset mahdollisuudet vaikka niin kuin, olla vastaamatta työnantajan vaatimuksiin. Että kyllähän joku niin kuin, tavallaan jossain asiantuntija-ammatissa, niin kyllä mä voin aika pitkälti sitten kuitenkin niin kuin, myöskin poiketa niistä ulkonäkönormeista, kun sitten taas, että jos mä olisin kafepiknikin myyjä, niin että mun on varmaan myöskin aika vaikea sanoa, että ei, mä en kyllä puen noita työvaatteet päälle, enkä mä ole käyttäytynyt tuolla tavalla, miten te käskette mun käyttäytyy. Koska silloinhan se tavallaan se työnantaja, että sillä on niin kuin isompi valta muhun, koska se voi sanoa, että sä et voi näyttää tuolta täällä. Ja sitten silloin se tavallaan niin kuin, se myöskin on jotenkin niin kuin sukupuolittunutta ja ikään liittyvää se vallankäyttö siellä työpaikalla niin kuin niihin työntekijöihin nähden. Mm. Mitä sitten, jos puhutaan, nyt ollaan puhuttu paljon naisista, mutta sitten jos puhutaan miesten sukupuolirooli-oletuksista tavallaan, niitähän ne on ulkonäköön liittyen. Minkälaisia teemoja sitten siihen liittyy? No mähän en ole niinku sinänsä tavallaan semmoisia niinku sukupuolirooleja sinänsä niinku tutkinut, enkä ole silleen niinku, että se mitä mä oon tutkinut, niin on ulkonäköpaineita ja sitten, että mä oon tutkinut niitä naisten ulkonäköpaineita tai niinku naisten ulkonäkönormeja siinä niinku ylipäätään niinku Suomessa ja somessa ja niinku näin, mutta että se mistä niinku miehet kokee paineita, niin aiemman tutkimuksen mukaan on kuitenkin sit niinku pituus, paino, lihaksikkuus ja sitten niin kuin, tavallaan monet sit, niin kuin sellaiset pienemmät niin kuin nyanssit ulkonäössä. Mutta kyllähän nekin niin kuin, tavallaan, että kyllähän meillä on niin kuin joku semmoinen niin kuin jaettu käsitys, eli siis normi siitä, että miltä niin kuin mies näyttää tai miltä miehen tulisi näyttää tai että mitä me niin kuin jollain tavalla odotetaan silloin, kun me kuullaan, että jonkun nimi on joku, joka niin kuin ajatellaan liittyvän mieheyteen. Ja sitten, että jotenkin. Mut kyllähän ne miesten ulkonäkönormit jollain tavalla on ehkä niin kuin, tavallaan on kapeammat, mutta sitten myöskin niin kuin, et se, just se ulkonäkö on ehkä niin kuin kapeampi, mitä niin kuin niihin normeihin liittyy, mutta sitten tavallaan se käytös ylipäätään on niin kuin tavallaan laajempi. Tai jollain tavalla niin kuin ehkä annetaan enemmän ottaa tilaa ja käyttää persoonaa ja jotenkin ihastellaan sitä, että joku on jotenkin, niin kuin, no just vaikka joku poikamainen leikkisä, ja jotenkin semmoinen niin kuin leikkisän aggressiivinen tai joku semmoinen niin kuin tiimipelaaja, nälkäinen tiimipelaaja. Että nehän on niin kuin tavallaan sellaisia, mitä usein liitetään niin kuin, tavallaan sellaisiin niin kuin maskuliinisiin ominaisuuksiin. Ja sitten, että semmoinen niin kuin nälkäinen tiimipelaaja, joka olisi nainen, niin ehkä ei kuulu, että se ajateltaisiin varmaan aika nopeasti sille, että hän ei varmaan kyllä, niin kuin, että hän ei välttämättä olisi sille jotenkin niin kuin, että sitä ei ajateltaisi ehkä silleen niin kuin työelämä valtiksi ainakaan. Että ajateltaisi, että hän on jotenkin niin kuin varmaan tosi poikkeava ja ei millään niin kuin hyvällä tavalla. Mm. Törkeä, jotain, niin. Mitä ikinä. Niin. Joo. Tulee mieleen tuosta, että miehillä on toisaalta niin kuin laajempi spektri jotenkin, miten pystyy ilmaista sit itteensä ja jotenkin sitä eri puolia persoona, mutta sitten toisaalta toi kapea ulkonäköodotus. Mun mielestä se on kauhean mielenkiintoista just esimerkkinä tämä hame, että miten se on niin selkeä sille, että tai jotenkin miten naisille sitten kulttuurisesti niin hyväksyttyä niin kuin hamehousut, kaikki tämä. Mm-hmm. Totta kai jossain vaiheessa sitten tulee sellainen, että okei, tämä on niin kuin poikamainen tyttö, joku sellainen käsitys, mutta sitten miehille noi on jotenkin todella niin kuin tiukat
tiukat sitten tuohon pukeutumiseen liittyen. Ja nyt on jotenkin ollut, mä en tiedä millä sä oot sitä seurannut, mutta jotenkin ihanaa, kun on näkynyt paljon sellaista niin kuin jollain tavalla vapautumista sen suhteen. Ainakin mä oon kuullut mun omassa kuplassa, vaikka joku Harry Styles, kun se pukeutuu niin kuin ikään kuin feminiinisesti, niin sitten on myös tosi ihailtu ja kaulakorut ja tälleen niin kuin miesten keskuudessa, että jotenkin mahtavaa. Mun mielestä se on ollut kiva seurata, että se jotenkin vapautuu, mutta sitten toisaalta en mä tiedä, onko tämä totta, elääkö mä jossain kuplassa, että se vapautuu. Niin, ja siis piti vielä niin kuin täsmentää siis sitä, että eihän miehillä niin kuin tavallaan, heillä on ehkä niin kuin siis on, he saa osoittaa ehkä niin kuin aggressiivisuutta vapaammin kuin naiset, mutta onhan heillä myöskin niin kuin tunnerekisteri, tavallaan semmoinen niin kuin julkinen tunnerekisteri on jotenkin vähän niin kuin kapea, vaikka se olisi nyt vähän niin kuin ajatellaan laajentuneen, ja sitten että ajatellaan laajentuneen varmaan niin kuin jossain meidän kuplassa, mutta et eihän se siltikään, niin kuin, et on, sehän on ehkä varmaan semmoinen vähän kaupunkilainen ilmiö. Et en mä silti usko, että missään, niinku, tai mä en usko, että se laajemmin on niinku, vapautunut. Et on olemassa tällaisia niinku, tavallaan jotain niinku, julkisuuden henkilöitä, joilla on niinku, vähän semmoinen niinku, vapaus ilmaista itseensä. Ja sitten onhan Harry Styleskin, hän on ihana, en sano sitä, mutta onhan hänkin myöskin niinku, semmoinen tavallaan kuitenkin niinku, maskuliininen. Siinä mielessä hän on niinku, semmoinen poikamainen. Ja sitten onhan semmoinen niinku, poikamaisuuskin semmoinen niinku, tavallaan jollain tavalla hyve, jota ajatellaan, että jotenkin, että tavallaan että hän on niinku ehkä jollain tavalla niinku riittävän niinku silleen riittävän nätti, mutta riittävän miehekäs ja sitten että ei liian feminiininen, että hän niinku että onhan siitäkin niinku kuitenkin ollut paljon puhetta, että hän tavallaan kyllä niinku osoittaa sen, että onhan se siltikin se niinku se tavallaan sellaisen niinku naismaskuliinisuuden tai siis niinku mies feminiinisyyden niinku se tavallaan se rekisteri myöskin aika niinku kapea. Joo. Ja sitten, että onhan ne tavallaan hänen niin kuin ne tavallaan se ulkonäkönormeilla leikittely, niin se on hyvin sellaista, niin kuin, että se on niin kuin semmoista high fashionia tai semmoista niin kuin eksklusiivista, ja sitten että se on silleen niin kuin hyvällä maulla tehty, ja hänet niin kuin meikataan silleen, että se tavallaan niin kuin viehättää sellaista tavallaan meidän kuplan silmää. Tai niin kuin, ehkä jotenkin niin kuin laajemminkin, että se on niin kuin tavallaan silti viehättävä, ja että se on niin kuin silleen riittävän kuitenkin niin kuin jotenkin kuitenkin riittävän maskuliininen siihen, että hän voi niinku rikkoa niitä. Toki ihana, mutta että en mä sitten tiedä, että kuinka paljon hän niinku laajemmin sit niitä normeja sit kuitenkaan rikkoo. Tai hän ehkä rikkoo niinku saman näköisilleen, mutta eihän se silti vaikka, niinku, että jos hän olisi jotenkin niinku hirvittävän vaikka lihava, tai jos hän olisi jotenkin vaikka hirvittävän karvanen, tai jotenkin, että hänhän on niinku silleen tavallaan kuitenkin semmoinen niinku sileä ja niin kuin nuori, nuorekas, poikamainen ja kaunis ja niin kuin silleen. Ja sitten että kuitenkin niin kuin, tavallaan, että häneen on mun mielestä piirtynyt myöskin semmoinen kohteliaisuus, että hän on semmoinen niin kuin jotenkin niin kuin kaikin puolin semmoinen unelmavävy, joka sitten vaan niin kuin lisää sitä unelmavävyyttään sillä, että hän sitten niin kuin myöskin rikkoo ulkonäkönormeja. Sopivasti. Niin. Ja sitten hän on vielä seurustellut tämän Kardashianin kanssa, joka on taas niinku todella feminiininen, naisellinen niinku nainen, joka mun mielestä luo siihen myös sellaisen, niinku, että okei, et, niinku, tavallaan lisää sen niinku miehekkyyspääomaa, että et hän on tällaisessa heterosuhteessa, jossa on tosi, niinku, joka vetää selkeisiin sukupuolirooleihin ehkä. Tämä on mun tulkinta, mutta silleen, että toi on myös kiinnostavaa, just, että jos sä oot tietyllä, sulla on tietyssä määrin sulla on sitä miehekkyyttä ja jotain yhteiskunnallisesti hyväksyttyä, niin sit sulla on tavallaan pääomaa myös rikkoa niitä. Tai että sä pystyt rikkoa niitä paremmin, kun sä oot jo jollain tavalla osoittanut, että sä kyllä pystyt siihen, mitä mieheltä odotetaan niin, vaikkapa. Niin, ja sitten että hän kuitenkin niinku asettuu tavallaan, niinku, että hän kuitenkin niinku asettuu vaikka semmoiseen niinku just siihen heteroseksuaalisuuteen ja tavallaan, niinku, tai että hän ei ainakaan liikaa riko sit sitä, että se, niinku, et hän on niinku, mutta et sitähän, että tavallaan onhan se hyvä, että niitä normeja rikotaan, mutta et ehkä se nyt sit, ei kuitenkaan niinku loppujen lopuksi kauhean niinku raskaasti niitä riko. Ja sitten myös toi eksklusiivisuus on kiinnostavaa, että minkä takia mitä niinku, mitä lähemmässä meet niin kuin maailmanluokan supertähteä, niin sitä enemmän sä voit rikkoa niitä. Et toi on hyvä kysymys just, että rikkooks ne maailmanluokan supertähdet niitä sit oikeesti, koska ne on meille hahmoja, ne on meille niin kuin musiikkivideon henkilöhahmoja ja sellaisia niin kuin, jopa niin kuin tarinallisia, myyttisiä hahmoja,
joku Lady Gaga. Ihan niin kuin, että kyllähän mun reaktio Lady Gagaan on enemmän sellainen, että niin kuin hän olisi jonkun niin kuin tarun hahmo kuin se, että hän olisi mulle samaistuttava. Niin kuin jotenkin vertaisihminen, josta mä voisin... Niin, en mä tiedä. Että taas tavallaan se vaikka just se, niin että onhan tommosia, niin kuin, tavallaan tommosia niin kuin sukupuolirajoja ja rooleja rikkovia niin kuin miesartisteja ollut niin kuin maailman sivu. Että eihän se ei ole tavallaan myöskään niin kuin hirveän uutta. Että onko niin kuin... Että tavallaan tommoset niin kuin maailman tähdet voi tehdä monia asioita, jotka niin kuin tavalliset ihmiset sit ei kuitenkaan välttämättä just niin kuin sä sanoit, että ei ne silleen välttämättä ole esikuvia sit kuitenkaan, vaikka ne olisi esikuvia, niin sitten että ei ne niin kuin juurikaan sitä niin kuin tavallisen ihmisen niin kuin ulkonäkönormistoa sit kuitenkaan ehkä niin kuin riko tai avaa tai mahdollista mitään. Niinpä. Sitten mun mielestä on mielenkiintoista ollut seurata tätä niin kuin nykynuorison, mä oon varmaan itsekin monen mielestä nykynuori, mutta siis poikien ulkonäkökeskeisyyttä, johon liittyy just tämä ehkä tietynlainen, mä en tiedä mitä siinä niin kuin ilmaistaan, mutta se on jännä, miten, mulla on se käsitys, että pojille ulkonäkö on tosi tärkeää, toki mun kokemus on, niin kuin nykynuorista on helsinkiläiset lastensuojelun asiakkaat, 15-vuotiaat, mutta se on kiinnostavaa, että vaikka nuorella ei olisi edes niinku rahaa oikeastikaan, niin sitten silti se ulkonäön ilmaiseminen on todella tärkeää ja tiettyjen brändien ilmaiseminen ja just varmaan, no sä oot somea kanssa seuraat, niin tota, just tämä, mä en tiedä mikä juttu tämä on, mutta just tämä perus, niinku, mitä sun outfitti maksaa, tyyppinen, millä ilmaistaan sitä, että jotenkin se hinta on tärkeää ja sit niinku... Nämä kaikki siis ihan, mä oon ollut yllättynyt, että mihin tämäkin liittyy, tämä, että joku Gucci on tosi tärkeä, tai sitten toi, mikä tämä on tämä toinen, tämä V-llä alkava, mä en tiedä, ei Versace, kun toi... Se Louis Vuitton. Louis Vuitton, joo. Kaikki niin kuin nämä, ja tämä on ollut niin kuin mulle mielenkiintoista ja yllättävää, että mikä juttu tässä on? No siis se on, siis joo, tämä on munkin mielestä todella kiinnostavaa, ja mä oon niin kuin... Siis seurannut sitä niin kuin tavallaan tätä keskustelua pitkään, ja mä itse asiassa en ole sitä mieltä, että se niin kuin kertoo, kun aika paljon niin kuin aikuiset ajattelee, että se kertoo niin kuin jostain yhteiskunnan rappiosta, tai että tämä on jotenkin niin kuin aivan hirveätä ja poikkeuksellista, ja jotenkin niin kuin, ja varsinkin, niin kuin, että jos kerran miehet, niin kuin nuoret miehet, jos on näin kiinnostuneita ulkonäöstä, niin tämä on nyt jotenkin niin kuin poikkeuksellista. Et mä oon sitä mieltä, että nuoret on aina ollut kiinnostuneet ulkonäöstä, ja myöskin nuoret miehet. Ja sitten, että se tavallaan just se Molly Brossin se paljon sun outfit maksaa, että se on mun mielestä jotenkin niin kuin, se on ihana yhdistelmä sellaista tavallaan semmoista niin kuin miesmahtailua ja sitten semmoista huumoria ja sitten semmoista jollain tavalla semmoista niin kuin tuotemerkkien niin kuin semmoista yhteenluovaa voimaa ja sitten, tai semmoista noin voimaa, mutta että semmoista niin kuin, että tuotemerkeillä tavallaan niin kuin liitytään ja ulkonäöllä liitytään niin kuin toisiin ihmisiin ja luodaan sellaisia niin kuin tavallaan, mikä on joku sellainen ikivanha niin kuin, taloussosiologinen teoria, että luodaan niin kuin, tavallaan uusi heimoja niiden brändien avulla. Ja sitten, että se on jotenkin vaan niin kuin, tapa keskustella jotenkin. Että se, ja sitten, että mitä enemmän niin kuin itsekin on sitä niin kuin seurannut, niin sitten jotenkin mä nautin ihan niin kuin hirveästi niistä paljon sun outfit maksaa videoista, koska ne on niin, niistä tavallaan ilmenee just semmoinen niin kuin, jotenkin se on tosi hauskaa, miten ne puhuu ja tosi hauskaa, miten ne niinku haastaa toisiinsa ne ihmiset. Ja hauskaa, miten siinä just nimenomaan sen liioittelun kautta luodaan se jotenkin semmoinen niinku se hauskuus, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten, että kyllä se, niinku se liittyy siis vaikka just niinku räppiin tosi vahvasti ja sitten, että se liittyy niinku tavallaan siihen, että mitä vaikka räpissä puhutaan niinku ulkonäöstä ja tuotemerkeistä. Ja se liittyy siihen tavallaan siihen, että halutaan näyttää samalta kuin muut, ja nyt tässä hetkessä tämä nyt sit on sitä, miltä halutaan näyttää, ja ne tuotemerkit on, miltä halutaan näyttää. Ja sitten, että toisaalta sellainen niin kuin alkupurasu mulla siitä oli semmoinen, että mä ajattelin, että tässä on niin kuin joku sellainen tavallaan niin kuin sellainen kompensaatio, että jos on jotenkin niin kuin disadvantaged background, niin haluaa, tai mikä se sitten onkaan suomeksi, niin että haluaa tavallaan niin kuin nostaa sitä omaa niin kuin sosiaalista statustaan sillä niin kuin tavallaan niillä tuotemerkeillä ja sillä, että tavallaan ostaa sellaisia vaatteita, jotka näkyy pitkälle, että nämä on nyt niin kuin jotenkin niin kuin kalliita ja että näytetään sitä, että mulla on nyt tämmöiset vaatteet. Mutta sitten jotenkin,
Et siinä kyse voi tietenkin olla niinku osassa tapauksista niinku semmoisesta, mutta sitten myöskin mun mielestä siinä on kyse siitä, että et nykyisin on vaikka niinku niin paljon semmoista niinku, niinku vertaisostamista ja myymistä, että ei niitä välttämättä kuitenkin, niinku, että eihän niitä välttämättä osteta sieltä niinku kaupasta täydellä hinnalla, vaan että niitä vaihdetaan ja sitten, että niinku myydään käytettynä, ostetaan käytettynä ja sitten, että ne niinku, tavallaan, että se on harrastus, että se voi ajatella harrastukseksi siinä, missä mitä tahansa muukin. Niin kuin silleen aikuisena, niin kuin minkä joku aikuinen mieltää järkeväksi. Ja tavallaan, että siinä on myöskin se, että aikuiset usein katsoo niin kuin alaspäin lasten tai nuorten niin kuin tavallaan mielenkiinnon kohteita. Ja sitten samaan aikaan tekee itse niin kuin jotenkin hyvin samanlaisia. Että, et se, että mitä joku aikuinen kuluttaa johonkin Marimekon lakanoihin ja johonkin, niin kuin, johonkin kukkiin, niin sitten se nähdään jollain tavalla niin kuin jotenkin järkeväksi. Niipä. Tai johonkin niin kuin aamiaiskattaus johonkin tableware, mikä se, niin, että se nähdään niin kuin järkevänä kuluttamisena, mutta sitten joku, niin kuin, joku muotilaukun ostaminen nähdään sitten silleen, että aivan turhaa. Ja et useimmitenhän ne on niin kuin silleen, että nuoret voi ajatella vaikka niin kuin jotenkin, niin kuin harjoitella vaikka rahan käyttöä tai jotain niin kuin säästämistä, että säästää johonkin niin kuin tiettyyn tuotteeseen tai jotenkin, niin, mutta et mun mielestä se tavallaan on jotenkin niin kuin myöskin silleen, että se ei ole kyllä kauhean niin kuin, se ei ole niin, niin huolestuttavaa tai niin jotenkin poikkeuksellista kuin mitä siitä niin kuin usein ajatellaan. Vaan että se voi myöskin olla niin kuin tavallaan, se on kyllä niin kuin varmaan osoitus siitä, että yhteiskunnassa arvostetaan niin kuin ulkonäköä ja kulutusta enemmän kuin ennen. Tai niin kuin jotenkin sitä arvostetaan. En mä tiedä, ei mulla ole mitään semmoista niin kuin tavallaan vertailuaineistoa siihen, että ennen ei ole arvostettu, nyt arvostetaan. Mutta että onhan se niin kuin tavallaan tämmöinen niin kuin näyttävä kulutus, niin on ehkä jotenkin demokratisoitunut tai että se niin kuin tavallaan nähdään, että se niin kuin kaikki haluaa tehdä sitä tai useampi ihminen haluaa tehdä sitä. Mutta ehkä siinä on kyllä se myöskin sit siitä, että tämä yhteiskuntahan on niin kuin tavallaan aikuisten rakentama, että jos aikuiset on rakentanut yhteiskunnan, joka perustuu niin pitkälti kulutukseen ja tämmöiseen niin kuin tavaroiden statusarvoon, niin silloinhan myöskin aikuisten tulisi itse miettiä sitä, että no, et miten me voitaisiin niin kuin tätä asiaa lähestyä muuten kuin jotenkin niin kuin kauhistelemalla jonkinkin niin kuin nuorten kulutusta ja niiden intoa siihen, että tuotemerkit on jotenkin ihania. Ja sitten täytyy itse sanoa, että mä oon itse niin kuin ollut ihan jäätävä statuskuluttaja nuorena, että mä oon ostanut silloin, kun mulla ei ollut rahaa ruokaa, niin jotain Donna Karan teepaitoja Stokkalta. Että mä oon niin kuin todella huono, niin kuin, että mun mielestä se tavallaan, että aikuisten tulisi usein myöskin muistaa se, että mitä hän on itse tehnyt nuorena ja mitä niin kuin statuskuluttamisen tapoja silloin on ollut. Ja tavallaan niin kuin ehkä pyrkii nähdä se niin kuin tässä päivässä ja niin kuin ymmärtämään sitä sen sijaan, että tavallaan stigmatisoidaan, kauhistellaan ja jotenkin niin kuin ajatellaan, että tässä ajassa olisi jotain niin kuin poikkeuksellisen hirveätä. Jes, niinpä. Tuo on ihan loistava. Ja sitten tulee mieleen myös tuo, että nuoruudessa kuitenkin aina niin on niin tärkeää se, jotenkin sitä sosiaalista liittymistä ei voi unohtaa. Mm. Et se on kuitenkin niin oleellinen osa ja sit perheestä irrottautuminen niin kuin kehityksellisesti ja sit liittyminen niihin kavereihin ja mitä ne niin kuin arvostaa ja tekee. Että jotenkin et päinvastoin just nimenomaan, että eikö se ole aika, niin, että eikö saa olla tyytyväinen, että tämä on normaalia. Tai silleen, niin kuin, että tässä niin kuin, just toi, että joku, just toi joku Gucciin vyö on nyt niin kuin tärkeämpi kuin vaikkapa se ruoka tässä vaiheessa. Että mitä sitten? Ei se kuole nälkään. Myös tähän liittyy jotenkin sellainen moralisoinnin aspekti. Mm. Miksi pitää aina moralisoida niin kuin kaikkea, mitä sä et itse ymmärrä tai samaistu? Se on kyllä niin ärsyttävää. Joo, ja sit just se, että vaikka ei niinku sama, että just tavallaan, että nyt kun mä oon niinku hakenut sitä rahoitusta siihen tavallaan semmoiseen niinku hankkeeseen, jossa tutkitaan just nimenomaan niinku sitä niinku nuoria miehiä ja nuorten ulkonäköä ja sitten vaikka niinku just sitä räppiä, ja että miten siinä räpissä tuodaan esiin sitä tavallaan niitä tuotemerkkejä, niin sitten sehän on vaan niinku tavallaan heijaste sille yhteiskunnalle, jossa eletään, että et jotenkin silleen, että tällaisia arvoja nyt on, ja katselkaa tätä. Niin. Että jotenkin, että se on niinku tavallaan semmoinen, vähän semmoinen, niinku, puhutaan takaisin sille yhteiskunnalle, minkä niinku kasvattamia ollaan. Ja sitten, että et jotenkin se, että et eks niinku nuoret ole aina ollut jotenkin vähän silleen, että ne on aina tavallaan ollut aikuisten mielestä pilalla, ne on aina ollut vähän niinku liiallisia ja liioittelevia niin kuin aikuisten makuun. Ja sitten, että samaan aikaan aikuiset itse tekee niinku todella typeriä kulutuspäätöksiä, ja niin kuin tavallaan, että eihän silloin niinku väliä oikeastaan sillä, että
jotenkin, että mihin ne nuoret kuluttaa. Jos ne sen kuluttamisen avulla kuitenkin sitten vaikka niin kuin opettelee jotain taloustaitoja tai jotain. Niin kuin, että sehän on tosi nerokas tapa se niin kuin ostaa ja myydä tavallaan ja sillä niin kuin jollain. Niin kuin, että jotenkin niin kuin, tavallaan, jos haluaa jotain tavaraa, niin sitten että, niin kuin säästää itse siihen rahat ja ostaa sen. Ja sitten niin kuin, oli se sitten se Gucci-vyö tai joku muu, mitä se sitten niin kuin ikinä kenellekään on sitten niin kuin omassa nuoruudessaan ollut tai niin kuin tässä ajassa on. Mm. Ja voihan se olla, siis Gucci vyöhän voi olla, tätä nuoret perustelee, ne on niin tiedostoja, mutta sehän voi olla sijoitus. Että sit sä niinku sijoitat siihen, sä annat ajan kulua hetken aikaa ja sit sä myyt sen. Toki tässä usein käy niin, että nuoren niinku elämä niinku on niin nopeeta, että sinä ei odottaa sitä 5 vuotta tai 10, minkä se rahan arvo nousisi. Mutta sit sä opit silleen, että jo, tosiaan sijoituksia ei voi niinku heti myydä. Tai niin. Mut, joo. Ja siis mä oon tehnyt tutkimusta myöskin siis lastenvaate kuluttamisesta ja niinku kalliita lastenvaatteita ostavista äideistä. Joo. Ja siinähän on niinku tavallaan ihan se sama, että myöskin näitä, niinku, että se tavallaan se yleinen puhe, niinku tasaisin väliajoin aina kauhistellaan sitä, että miksi se äideille kelpaa vaikka äitiyspakkauksen vaatteet, että miksi he haluaa niinku kuluttaa näihin kalliisiin lastenvaatteisiin. Niin siinä on ihan samasta niinku ilmiöstä kyse. Ja sitten, että siinä niinku tavallaan joku katsoo jonkun toisen kulutusvalintoja jollain tavalla moralisoiden ja sanoo, että miten jonkun toisen tulisi kuluttaa rahansa. Kuitenkaan välttämättä itse niinku reflektoimatta omaa kuluttamistaan ja omia niinku tavallaan semmoisia mielihaluja. Ja että et sekin on usein myöskin niinku tavallaan tästä, niinku, että nämä lastenvaatekuluttajat, niin nämä ihmisethän on niinku naisia. Ja sitten nämä Gucci-vyökuluttajat, niin nämä on niinku nuoria. Ja sitten tässä on molemmissa semmoinen, niinku, että he on niinku perinteisesti ollut tällaisia niinku ryhmiä, ihmisryhmiä, joita katsotaan silleen, että he eivät saisi tehdä näin, että joku muu tietää paremmin, mitä heidän tulisi tehdä. Ja sitten taas tavallaan, että kummassakin tapauksessa eletään niinku semmoisia niinku tavallaan raskaita ja kipeitä aikoja, jossa niinku on niinku henkisesti varmasti niinku raskasta olla nuori, henkisesti raskasta olla äiti, niin että jos on jotain tavallaan, mitä tehdään sitten siinä, niinku, jotta selviää sitten ne vuodet niinku yli, niin sitten että ehkä se myös voi olla niinku tavallaan jollain tavalla jotain sijaistoimintoa sitten sille, että muuten voisi jollain tavalla pahoin. Mm-hmm. Ja toki se, siis totta kai samalla tavalla kuin niille äideille, niin myös niille nuorille niin tulee niin kuin paineita siitä, että niiden tulee kuluttaa tietyllä tavalla. Mutta että niitä paineita tulisi niin kuin joka tapauksessa, ja niitähän samoja paineita on ollut myöskin silloin NS-vanhaan hyvään aikaan, jolloin ei ollut olemassa Gucci-vöitä, vaan oli olemassa jotain muita vöitä. Ja sitten, että onhan niin kuin äidit kautta aikojen myöskin pukenut lapsiansa. Niille ei ehkä ole ollut niin kuin niitä samoja tuotemerkkejä kuin nyt, mutta että onhan niin kuin ihmiset on pukeutunut aina ja pyrkinyt niin kuin viestimään sillä pukeutumisella jotain. Ja kuluttanut aina ja pyrkinyt sillä kuluttamisella viestimään jotain. Mm. Et siinä ei ole mitään oireellista tai sairasta tai häpeällistä tai erityistä jotenkin tässä ajassa. No mä en ainakaan nyt näe niin. Tai mä en niin kuin suostu näkemään sitä vaan ja ainoastaan mitenkään niin kuin oireellisena tai jotenkin haitallisena tai vaarallisena tai jotenkin niin kuin erityisen hirveänä. Mutta toi on vaikea sinänsä mun mielestä, koska välillä jotenkin niin kuin mä en tiedä, Julia Turén oli täällä kanssa, puhus kuluttamisesta, ja siihen kanssa liittyy paljon tietenkin ulkonäkö ja vaatteet ja kaikki muu, millä presentoi itseään, sisustaminen, siis ihan kaikki, niin lasten pukeaminen ja kaikki tää. Niin, sitten senkin jälkeen mä niinku mietin tätä, että se on aika hankala, kun välillä niinku on toi jotenkin vartii niinku niin paljon itseltä jotenkin metatasolle menemistä koko ajan, että mitä osa mä oon, jos mä nyt kritisoin tätä niin kuin, otetaan nyt tämä herkimmistä herkintä äitiä niin kuin pukeminen, itse kun mä haluaisin, että joku muu, mutta se nyt on tässä, niin et miten puetaan, niin tavallaan siinä on mun mielestä sellaista, että et joo, mä en halua olla osa sellaista, niin että et joo, ikään kuin, niin kuin paljon haastettua, paljon odotuksia kasaantuu tähän äitimyyttiin ja kaikkeen, että mä en halua olla osa siitä, mutta sitten toisaalta se vapaut, niin kuin tavallaan niiden avaaminen, että mitä kaikkea se äitiys voi olla, voi tarkoittaa sitä, että sä kritisoit sitä, että tarviiko sulla olla tätä vaatetta ja tätä vaatetta, tai että voiko sitä turvallisuuden tunnetta luoda jollain muulla tavalla kuin ostaa niitä vaatteita, mutta toisaalta turvallisuuden tunne on tärkeää jo itsessään, että ihan sama, mistä se tulee, ja niin kuin kaikki tämä, että se on aika hankala, kun toisaalta sit noit pitää vähän niinku osoittaakin. Niin, siis tavallaan ne on niinku myöskin semmoisia, että mun mielestä niinku se,
se, että jos ei siitä niinku puhuta siitä vaikka, että kuluttaminen on, niinku, että kuluttamalla voi vaikka niinku lisätä jotain omaa turvallisuuden tunnetta, tai että kuluttamalla pyritään jotenkin vaikuttamaan muiden ihmisten mielikuviin itsestä, tai jotenkin niinku osoittamaan semmoinen tietynlainen niinku oma arvo jonkun toisen ihmisen silmissä, niin että silloinhan sitä on myöskin, että jos sen osoittaa ja siitä keskustelee ja niinku tavallaan että siitä puhutaan ja sitä tutkitaan, niin silloinhan niinku se voi myöskin niinku tavallaan mennä sinne vaikka just sinne niinku nuorten, vaikka nuorten tai niiden äitien tai jonkun niinku kenen tahansa ihmisryhmän, niin siinä voidaan päästä sitten niinku myöskin siihen, että ihminen itse alkaisi reflektoimaan, että no itse asiassa, onkohan nyt itse asiassa kyse sit siitä, että mulla on vaikka niin kuin jotenkin sellainen olo, että mä en riitä itsenäni, tai että pyrinköhän mä täällä nyt sit itse asiassa niin kuin osoittamaan jotain, niin kuin just nimenomaan sitä omaa arvoa tai jotain sellaista niin kuin paremmuutta tai jotain, ja että voisinkohan mä itse asiassa tehdä sit jotain muuta, että voisinkohan mä vaikka niin kuin pyrkiä jollain tavalla niin kuin vähentämään vaikka tätä statuskulutusta ja sitten vaikka jotenkin pyrkiä niin kuin keskustelemaan muusta kuin jostain niin kuin siitä ulkonäöstä tai jotenkin. Että kyllähän se niin kuin kaikki tämä myöskin lisää siis tavallaan sitä ulkonäön tärkeyttä, että onhan se myöskin, niin kuin, täytyy niin kuin myöntää se, että kaikki sellainen niin kuin ulkonäkökeskustelu lisää myöskin niin kuin jollain tavalla ihmisten kiinnostusta omaa ulkonäköön tai ihmisten niin kuin sitä, että ne ajattelee sitä, että okei, eli nyt tätäkin joku sitten tuolla tulkitsee tätä mun ulkonäköä, mutta että sehän on joka tapauksessa. Siis joka tapauksessa joku kuitenkin sitä tulkitsee sitä, että miten sä puet lapsen, tai miten sä meet töihin, tai miten sä meikkaat, tai onko sulla joku vyö, tai onko sulla joku toinen vyö, tai et mikä sun, niin kuin, mikä toppatakki sulla on päällä. Mutta ehkä sitä niin kuin tavallaan, että jotta sitä voisi kritisoida, tai jotta sitä voisi haastaa, niin se täytyy myöskin tietää. Mm. Nimenomaan. Mä haluaisin puhua vielä somesta, kun se liittyy niin paljon näihin kuitenkin meidän ehkä tämän ajan niin kuin ulkonäköodotuksiin, niin miten sä katsot sitä, että lisääkö vai vähentääkö some sit ulkonäköpaineita odotuksia? No, meillähän ei ole sinänsä niin kuin semmoista mitään niin kuin pitkää semmoista, niin kuin, tai että me ei olla niin kuin tehty semmoista tutkimusta tai semmoista niin kuin tiedonkeruuta, jossa katsottaisiin, että jostain 1800-luvulta tähän mennessä. Et meillä ei ole semmoista aineistoa, mutta kyllähän niin kuin ylipäätään aiempi tutkimus on osoittanut sen, että tutkimuksessa puhutaan, että se sosiaalinen media olisi jotenkin hirveästi niin kuin korostanut sitä ulkonäön merkitystä. Mutta että ehkä se, mitä niin kuin sanotaan, että on se, että sitä ulkonäköä voi niin kuin tavallaan helpommin ja paremmin ja laajemmalle yleisölle esittää siellä somessa. Mutta sitten samaan aikaan se on myöskin tehnyt sen, että silloin, että jos mulla on ollut jossain niin kuin Klaukkalan yläasteella 80-luvulla, milloin mä olin yläasteella, niin että on ollut niin kuin tavallaan se luokka, rinnakkaisluokka ja se koulu, ja sitten joskus käydään bussilla Helsingissä, ja se on niin kuin sit siinä se mun ulkonäköyleisö. Niin sitten, että onhan se tavallaan se yleisö on niin kuin laaja sekä hyvässä että huonossa, että silloin voi löytää myöskin jotain niin kuin semmoisia tavallaan ulkonäkökuplia sieltä niin kuin Suomen sisältä, jotka sitten niin kuin on paljon laajempia. Ja sitten, että jollain tavalla niin kuin, ehkä semmoisia niin kuin armollisempia siihen, että pystyy löytämään jotenkin jotain vertaistukea ja niin kuin jollain tavalla liittymään sen ulkonäön kanssa niin kuin toisiin ihmisiin ja liittymään jotenkin ja niin kuin näkemään myöskin sellaisia kehoja, joita ei välttämättä sitten aiemmin ollut nähtävillä ja jotenkin niin kuin nähdä myöskin kauniina ihmisiä, joita niin kuin yleisesti mielletään ei niin kauniiksi tai jotenkin sellaisia kehoja, joita ei arvosteta yleisesti yhteiskunnassa, niin sitten pystyy niin kuin näkemään erilaisia. Mutta se, että lisääkö se tai eikö se lisää, niin ei mun siihen ehkä mitään niin kuin sellaista yksilitteistä vastausta ole. Niin, aika hankala. Niin. Tavallaan on kauhean niin kuin samoja ilmiöitä, mitä on ihan reaalimaailmassa. Mm. Että se voi joko niin kuin, niitä voi rikkoa, että siellä on vaan se juttu ja hyvä pointti, toi isompi yleisö, missä sä voit toisaalta isommalle yleisölle myös rikkoa niitä ulkonäköodotuksia. Niin, ja sitten tavallaan, että jos itse silloin, niin kuin, tai että jos ajattelee silleen, että onhan niin kuin kautta aikojen myöskin nuoret ajatellut silleen, että heti kun mä niin kuin pääsen pois täältä kusisesta pikkukylästä, niin että sit mun elämä alkaa, niin tavallaanhan se some niin kuin tekee sen,
Että se luo sellaisen niin kuin, tavallaan niin kuin sellaisen ajatushorisontin, että kaikki ei ole tällaisia, niin kuin, että mä voin asua fyysisesti tämmöisessä paikassa, missä mä asun, mutta että jossain on olemassa joku maailma, joka niin kuin, tavallaan on jotenkin paljon ihanempi kuin tämä, missä mä nyt asun tai missä mä nyt oon. Ja sitten, että ne maailmat myöskin niin kuin, tavallaan tuntuu varmaan niin kuin, helpommin saavutettavilta sen myötä, kun niitä pystyy niin kuin, jotenkin tavallaan tosi nopeasti katsomaan siellä. Niin kuin, ja sitten toisaalta, että kyllähän ne niinku myöskin tavallaan sellainen niinku tietynlainen niinku verkostoituminen Suomen kautta on niinku ihan huomattavasti helpompaa. Että sun ei tarvi enää mitenkään silleen niinku käydä jotain kirjeenvaihtoa, niinku silleen fyysistä kirjeenvaihtoa, vaan että sä saat niinku tavoitat ison joukon ihmisiä niinku nopeasti. Ja että voit jotenkin niinku solmia ihan niinku ystävyyssuhteita ja sillä tavalla, että se niinku poistaa kuitenkin yksinäisyyttä. Mm. Ja et siinä on niinku monia hyviä puolia. Vaikkakin siinä on myöskin niinku, tietenkin se... Niin kuin myöskin jollain tavalla, että siellä on niin kuin jotenkin ongelmallisiakin asioita. Mutta tässä jälleen kerran mä olen taas niin kuin sitä mieltä, että ei se some ole niin kuin tavallaan, se ei ole itsessään paha, vaan että ehkä se niin kuin käyttötavat on samalla tavalla pahoja, että niitä samoja asioita on kuitenkin koettu niin kuin tavallaan offline kuin mitä sitten siellä online voidaan niin kuin nykyisin niinpä. Niin kuin jotenkin vahvistaa. Niin. Jotkut somettajathan sanoo silleen, on ihan julkisestikin sanonut, että ne käyttää sellaista strategiaa, somestrategiaa, mitä ne ikinä käyttääkään usein, niin kuin, jotka vahvistaa sellaista kulutuskeskeisyyttä tai jotenkin perinteisempää käsitystä siitä, miten, miltä nainen näyttää ja miten se laittaa itseään ihan vaan sen takia, että se toimii siellä. Niin kuin, että ne saa enemmän näkyvyyttä, huomioon, tykkäyksiä, kaikkea sitä. Ja sitten toi on mulle aina vähän, toi on niinku vaikea paikka, koska siis mä ymmärrän sen ja mä en missään nimessä halua niinku somettaa ja kritisoida niiden tavasta tehdä työtä, koska sä voit tuhota maailmaa niinku offlinekin aika iso, niinku paljon enempi. Mutta tota, toi on aina jotenkin vähän vaikea silleen, että tehdään sitä, mikä toimii. Niin se on mulle jotenkin sellainen, no joo, ei pysty arvostamaan valitettavasti. Niin. Mutta toisaalta itse tekee koko ajan kanssa kaikkea, mikä vaan toimii oikeastikin. Niin. Vaikka podcastin markkinoinnissa mä teen varmasti sellaista, mikä vaan niin kuin toimii. Ja... Mm. Niin ja siis ehkä semmoinen niin kuin tietynlainen, niin kuin, että semmoinen, niin kuin, että on vaikeaa ehkä olla niin kuin kriittinen, jos ei ole mitään niin kuin sille, jos ei ole tilalle mitään. Että tavallaan siinäkin on myöskin niin kuin siis silleen, että vaikka nuoret ihmiset, että eihän heillä ole niin kuin tavallaan, ehkä heillä ei ole niin laajaa käsitystä siitä, että mitä maailmassa voisi edes olla tai mitä muuta voisi tehdä. Ja sitten, jos ei vaikka ole jotain, niin kuin, tai että jos ei ole jotenkin sellaista niin kuin ajatusta siitä, että no mitä mä sitten tekisin, että jos mä en tekisi tätä, mitä kaikki muut tekee, niin mitä se sitten olisi? Niin että varmaan siinäkin sitten olisi just taas tavallaan, että täytyisi olla sitten niin kuin jotenkin ajatus siitä, että mä kouluttaudun tai mä jotenkin niin kuin panostan johonkin, mihin sitten johonkin urheilemiseen, että mitä nyt sitten, niinku, ja sitten varsinkin niinku nyt koronan myötä, että et ihmisethän on niinku jotenkin pakotettuna myöskin ollut niinku 2 vuotta sinne someen sen sosiaalisuutensa kanssa, niin sitten kyllähän se niinku väistämättä muokkaa myöskin sit sitä, että mitä niinku ajatellaan edes olevan mahdollista. Ja sitten toisaalta, että et jotenkin se tuntuu myöskin siis sieltä, että et kyllähän niinku tavallaan, että ihmiset tekee niissä niinku mahdollisuuksien rajoissa, mitä niinku ylipäätään on tarjolla, niin ne tekee sit sitä, mitä niille on niinku mahdollista tai mitä on niinku jotenkin, just niinku se, että jos on niinku hamehousut yhdistelmä tai paita tai jotain, että niistä sit valitaan. Ja sitten onhan se niinku myöskin niinku niin, että jos tavallaan katsoo niinku sille isommassa kuvassa, että niinku tietyt niinku semmoiset tavallaan tietyt ammatit tai niinku, että osa ammateista on hävinnyt ja sitten tilalle ei ole tullut niinku mitään muita ammatteja kuin ehkä just se jotenkin se influenceri-ammatti niinku nuorten näkökulmasta. Et moni ammatti niinku ei ehkä kyllä vaikuta kauhean niinku kiinnostavalta myöskään niinku nuorten näkökulmasta. Mm. Niin sitten, että jos se tavallaan se, niinku se tavaroiden ostaminen ja näyttäminen somessa niinku on tavallaan nähdään ammattina, niin et ei se ole niinku tavallaan kauhean yllättävää, että joku kokee sen niinku kiinnostavaksi tulevaisuuden suunnitelmaksi tai jotenkin kiinnostavaksi olla olemassa. Se on totta. Ja se siis on. Puhutaan niin kuin tavallaan nuorista ihmisistä, jotka jotenkin niin kuin emuloi semmoista niin kuin influencerimaailmaa, ei tavallaan niistä influenssereista itsestään, mutta että silleen, että
että se kuluttaminen on niin, niin kuin keskeinen osa sitä tätä niin kuin tämmöistä kulutusyhteiskuntaa. Ja sitten se some on ehkä niin kuin sitä kuitenkin lisännyt sitä, niin kuin tavallaan sitä kuluttamisen keskeisyyttä tai sen kiinnostavuutta. Niin sitten se ei ole niin kuin myöskään hirveän jotenkin yllättävää, että se kiinnostaa. Mm, niinpä. Ja sitten musta tuntuu, että se on myös vähän eroja, että missä somessa niin kuin ollaan ja näin poispäin. Että tuntuu, että... Tai mulla on sellainen käsitys, sä voit sanoa, onko tämä totta, mutta esimerkiksi Instagrami on enemmän niin kuin jotenkin jopa vähän niin kuin parjattu sen ulkonäkökeskeisyyden takia. Ja sitten se, ja jotenkin miten se, no se perustuu kuviin, että siellä on kuvia, aika usein ihmisten kuvia, joten aika ulkonäkökuvia myös. Mutta sekin on sitten silleen, että naiset käyttää suurimmaksi osaksi sitä mediaa ja jotenkin vähän niin kuin kyseenalaista sitten, että sitä ehkä kritisoidaan aika paljon. Sitten taas mun mielikuva on sitten toisaalta, että TikTokia taas aikuiset moralisoi. Se on oikein sellainen, niin kuin, oikein kanssa sellainen, niin kuin, että nykynuoriso on TikTokissa ja keskittymiskyky menee ja siellä leviää kaikki paha ja siihen liittyy taas omia. Että jokaisen someen ehkä vähän liittyy myös eri kritiikkikin. Joo, siis me ollaan itse tehty tutkimusta siitä niin kuin sosiaalisen median ja ulkonäköpaineiden ja sukupuolen ja niin kuin, ystäväpiirin vaikutuksista. Ja sitten, kyllähän niin kuin se tavallaan on, että se meidän keskeisin tulos on se, että nimenomaan nuoret naiset kokee ulkonäköpaineita sosiaalisessa mediassa, nimenomaan nuorilla naisilla se niin kuin verkostojen iso koko vaikuttaa siihen ulkonäköpaineiden niin kuin kokemiseen, että tavallaan että on todennäköisempää kokea niitä paineita, jos on isompi seuraajakunta. Aivan. Ja sitten meillä ei ollut niin kuin siinä kyselyssä, niin me ei kysytty sitten TikTokista mitään, mutta tavallaan siinä tehtiin niin kuin ero Facebookin ja Instagramin välillä, ja se oli nimenomaan siellä Instagramissa, ja sitten että me oltiin sitä mieltä, että se liittyy siihen, että se on niin kuin visuaalisempi, ja siihen niin kuin tavallaan käytetään vähemmän tekstiä, ja sitten että tavallaan että kaikki muutkin siellä, niin kuin, että, kai, niin kuin, että se tavallaan se toimintalogiikka siinä on se visuaalisuus, ja se niin kuin nimenomaan se itsensä kuvaaminen, tai useimmiten itsensä kuvaaminen, niin, ja sitten toisaalta niin kuin muiden kuvien katsominen, että onhan se niin kuin tavallaan, että se jotenkin tuntuu sitä kautta niin kuin käsitteellistettynä, se tuntuu luontevalta, että se niin kuin lisää niitä ulkonäköpaineita. Mutta sitten taas toisaalta, että sitten meillä on esimerkiksi toinen tutkimus, jossa me tutkittiin ulkonäkökommentointia, ja sitten, että tavallaan että sekinhän myös, että se niin kuin ohjaa kommentoimaan toisten ulkonäköä, niin sekin vaikuttaa siihen. Että silloinhan se tavallaan, että jos sä saat jatkuvasti palautetta sun ulkonäöstä, niin silloin se ajaa myös sut itses ajattelemaan, että tää on nyt jotenkin niin, kuin niin keskeinen osa tätä mun tavallaan olemista ylipäätään, että jos koko ajan sitä kommentoidaan sitä ulkonäköä. Siinä ei ollut niin kuin, siinä tavallaan semmoinen aiempi tutkimus osoitti, tai aiemmat tutkimukset on osoittanut sen, että sillä ei ole väliä, että onko se positiivinen vai negatiivinen se kommentti, vaan että sillä ainoastaan on väliä, että sulla on sellainen olo, että sä oot jatkuvasti niin kuin tavallaan katsonnan kohteena, tai että joku tarkkailee sua ja arvioi sua, jolloin se lisää niitä paineita. Mutta sitten niin se TikTokki, niistä me ei ole niin kuin varsinaisesti tutkittu, mutta että on mä sitä niin kuin semmoisella tavallaan tutkimussilmällä selannut. Ja siinähän on kyllä siis se, että et siellähän on niinku, tavallaan just se, ne kaikki ne filterit ja ne haasteet ja kaikki semmoista, että sehän on niinku jotenkin niinku ehkä vielä koukuttavampi kuin Instagram. Ja sitten, että, mutta et on se mun mielestä myöskin niinku jotenkin, siis on se nopeatempoisempi myös, ja sitten, että jotenkin, en mä tiedä, sitä pitäisi varmaan, niinku, että olisi kiinnostavaa niinku nähdä, että nyt jos se laittaisi niinku tavallaan vertailuun niinku silleen, että katsoisi kaikki näitä vanhoja perinteisiä, niinku, somea ja sitten sen TikTokin, että lisääkö se niin kuinka paljon niitä paineita, tai lisääkö se ollenkaan verrattuna vaikka Instagramiin, niin, koska onhan se niin kuin, tavallaan se tuntuu myöskin, että se on niin kuin NS-toiminnallisempi, että siellä on niin kuin enemmän niin kuin asioita, mitä sä voit tehdä, ja sitten jotenkin se tuntuu myöskin, että siinä on silleen, toki niin kuin se on kehittynyt Instagramin käyttäjä, voi myöskin niin kuin käyttää sitä sillä tavalla niin kuin, tavallaan monipuolisemmin, kuin vaan niin kuin jotenkin kuvaa jotain jumppavideota, mitä nyt sitten kuvaakaan, mutta että et onhan siinä niinku tavallaan semmoista niinku huumoria niinku enemmän. Niin. Tai jotenkin tuntuu, että siinä on niinku tavallaan monipuolinen käyttäjäkunta, enemmän huumoria. Ja sitten, että just ne vaikka ne, niinku ne äänet on niinku tosi kiinnostavia. Mut joo. Tosi hyvä pohdinta, joo. Ihan. Musta tuntuu, että tässä oli kaikki tällä kertaa.
Okei. Olikohan? En tiedä. En tiedä. Kiitos super, kiitos super paljon. Tämä oli tosi kiinnostava keskustelu. Kiitos. Ja sua voi seurata Instagramissa Emeritauf Turku, eikö se niin ole? Yes. Hyvä. Kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Tuttuun tapaan laittakaa kanava seurantaan YouTubesta tai siellä, missä kuuntelettekaan tätä. Ja laittakaa mulle kommenttia, mitä ajatuksia tämä herätti. Tai voitte laittaa Erikallekin varmasti tästä jaksosta. Kuullaan taas ensi viikolla. Moikka! Moi!